Sensei Tikka, morjesta. Otetaanpa pitkästä aikaa vähän pidempää videon pätkää kuin vain 1 minuutin mittaista, koska siinä ajassa tätä asiaa ei nyt saada läpi käytyä. On nimittäin saanut lyhyellä aikavälillä nyt törmätä useamman kerran sellaisen, että siellä on porukat alkanut jo salitreinissäkin katselemaan siitä ranteesta löytyvästä sykemittarista, että kuinka pitkiä palautumisaikoja tarvii siellä sarjojen välissä pitää. Ja aika usein sillä toistuu, että joko sen sykkeen pitää mennä alle 100 lyönnin minuutissa tai alle 120 tai jotain sen suuntaista. Että ongelmanahan tuossa nyt lähinnä on sitten se, että syketaso ei kerro oikeastaan yhtään mitään siitä, että mikä se lihaksen valmius siihen seuraavaan sarjaan on. Eli tuossa pitää nyt erottaa toisistaan se, että salitreeni, voimaharjoittelu, vastusharjoittelu, kutsutaan miskä halutaan, niin sehän on anaerobista lihastyötä, eli ilman happea tapahtuvaa. Kun taas se, mistä syketaso kertoo, niin on nimenomaan enemmän aerobinen tehontuotto, eli puhutaan hapen kanssa tapahtuvasta. Ja sitten anaerobisessa lihastyössä, kuten salitreeni, se mistä lihas sen energiansa saa, on niin sanottu kreatiinifosfaattijärjestelmä, eli ATP kautta CP, tulee sanoista adenosiinitrifosfaatti sekä kreatiinifosfaatti, kuten myös sitten niin sanotulla anaerobisella glykolyysillä, eli sieltä lihakseen jo varastoituneesta hiilihydraatista, mitä myös lihasglykogeeniksi kutsutaan, sekä sitten jossain määrin veressä kulkevasta glukoosista, eli verensokerista. Ja nimensä mukaisesti tämä energiantuotto toimii ilman happea, ei suoraan liity siihen sykkeeseen tässä mielessä. Ja tämä on nyt sitten sitä, mitä siellä sarjapalautusten aikana pyritään palauttelemaan, eli nimenomaan nämä ensisijaiset energialähteet, lihasglykogeeni nyt toki vähemmissä määrin, koska sen palautuminen ottaa tunteja kautta päiviä, ja toinen oleellinen asia, mitä siellä sarjapalautuksissa palautellaan, on sitten taas tämmöinen niin sanottu hermoston akuutti palautuminen, eli ei nyt sotketa keskushermostoa asiaan, vaan ääreishermosto. Sitä rasitetaan, kun tehdään kova sarja, ja siellä synapseissa sitten hermovälittäjäaineet kuluu kautta ionitasapaino järkkyy, niin näitä sitten pyritään jossain määrin elvyttämään siinä sitten sarjapalautuksen aikana. Ja toki nyt riippuu sitten, että mitä siellä tarkalleen treenataan, että nopeutta vai voimaa vai hypertrofia kautta lihaskasvua, että kuinka täydellistä näiden järjestelmien palautumista halutaan, mutta kuitenkin joka tapauksessa mihinkään näistä se syketaso ei suoranaisesti liity, ja treeniliike vaikuttaa, että onko siinä nyt sitten enemmän vai vähemmän lihasmassaa töissä ja kuinka intensiivistä treeniä tehdään, että mennäänkö kuinka lähelle pailurepistettä ja kuinka pitkää sarjaa ajallisesti tehdään. Mutta käytännössä kuitenkin ihan vain sieltä kokemuksen ja kokeilemisen kautta ja mahdollisesti kellon kanssa joutuu hakemaan, että mitä sieltä noin 1 ja 5 minuutin väliltä se sarjapalautuksen tulee sitten olla, jotta siellä pystyy sen seuraavankin sarjan riittävän tehokkaasti tekemään. Mutta pointtina kuitenkin, että mitään näistä ei sieltä sykemittaristaan näe, joten siitä ei oikeastaan ole työkaluksi sarjapalautusten määrittämisessä.